meinas jäädä postipaketti hakematta. Johtuu ihan siitä, että on tällaisia. Tää on kuulemma tekstiviestillä tullut tää ilmoitus mulle. Mut minne? Ei oo mitään minkäännäköistä saatanan käsitystä moisesta asiasta. Et mikä on ollut se syy nyt siihen hommaan ja näin. Mutta mulle tuli nyt sitten sähköpostilla tieto, että mulla on paketti, niin mä pyysin kiitos putkarille, kun sain kyydin. Mullahan ei autoa nytten täällä ole. Ennen kuin mä sen joskus saan. Vittu, pitäisi jostain nyt keksiä kapstaan moottorit. Saiskohan tuohon sarppilaiseen uutta kapstaania jostain? Mistähän vitusta niitä alkaas kyselee? Se ei varmaan enää ihan tämän päivän juttu oo tollanen VHS-video. Mun tarttis kapstaanimoottorit jostain nyt vittu ihan oikeesti löytää. Millähän tää on tarkoitus avata tämä tällainen pussukka? Pussujen pussukka. Onkohan täällä viina? Voi ku ois viinaa. Täällä on ainakin joku kirje. Saas nähdä, saako sitä lukea. Katotaas, mitä tää lukee. Saa lukea. Sitten täällä on oikein hyvää joulua ja uutta vuotta Pasille ja Rontille. Tää vähän myöhästyi tän paketin hakeminen. Anteeksi kauheasti, mutta en oo saanut tietoa. Tässä paketissa on kenties jotain hyödyllistä herkkua. Olen katsellut videoitasi, jatka samaan malliin. Toivottavasti. Mene Rontti, oma paikka nyt. Nyt se meni. Hus. Mulle et ala isottele. Noni, mene. Hus. Joo. Se oli nyt sitä mieltä, että sen olisi pitänyt tulla päästä tähän kattelemaan, mutta mä oon nyt sitä mieltä, että nyt ei Rontti tuohon tule. Toivottavasti saamme nauttia kulinaarisimmista herkkujen herkuimmista ruokavinkkeistä. Pidetään ne valot päällä. Raisi on iki, mikä Janneks toi jo. Hei, kiitoksia vitusti. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Ai vittu, kattokaa minkä mä tein. Ihan itse avasin tämän paketin. Tein siihen pienen naarmun. Tarkoittaa sitä, että laitetaan tällainen hieno kaava. Mä nyt näytän sen näin päin, kun mä laitan sen pakastimeen. Mä teen siitä kyllä sitten herkku. Katsotaan, mitä täällä on. Tän takiahan tää nyt sitten oikeesti siihen olisi halunnut tulla. Mä jo äsken tossa, kun tätä pakettia käsittelin, niin oli Rontti kovasti tossa. No mikäs tässä nyt maksaa, että mä tätä saan? Miten tää voi olla näin hyvin paketoitu, tää paketti? Täällä on tällainen paketti. Sisäpaketti. Tukes hyväksytty. Sisäpaketti. Katsotaas, mitä täältä löytyy. Täällä on... Mitähän nää on? Mulla ei... Kuivattu hedelmäsekoitus. Tällainen. Herkkuluu. Sitten tässä on jotain. Mitähän tällainenkin on? Näitä täytyy tutkiskella. Sitten siinä on jotain herkkujen herkkua. Valkosipulin kynnet, noihän on hyviä. Sitten on rusinoita. Mitäs sitten? Kusina, lihalientä, vitusti kiitoksia. Nestemäinen valkosipuli, poppamiehen valkosipuli. Onko tässä silja sitten vittu? Varoitus, erittäin maukas. Mitä vittua? Miksi poppamies jotain saatanan juttua, missä ei ole ollenkaan siliä?
varoitus, erittäin maukas. Maistetaan jossain kohtaa. Pidät juuri kädessäsi poppamiehen laboratorion viimeisintä innovaatiota, valkosipuli, mikä? Valkosipuli mausteesta. Käytä nestemäistä valkosipulia kuin mitä tahansa pöytämaustetta lisäämään ruokaasi herkullista valkosipulin makua. Mitä vittuja nämä on muuten nämä YouTuben kommentit, saatana? Mä en kyllä vittu kattele hyvällä sellaista, että tulee... Olen pahoillani aiheuttamasti mielipahasta, mutta... Vituttaa semmonen juttu, kun joku kommentoi jotain, niin siihen ei voi vastata. Niin mitä vittua tällaisella kommentilla edes tekee? Ja mistä helvetistä nämä tällaiset kommentit yleensä tulee? Että mun mielestä tuossa Google-hommassa on jotain vikaa tuossa kommentissa, mutta jos siellä nyt on joku semmoinen kommentti, mikä ei pääse kommentoimaan ja siellä levitetään väärää tietoa, niin eihän siinä auta muu kuin heittää helvettiin tällainen väärä tieto. Siinähän ei ole mahdollisuuksia, että jokuhan voisi kirjoittaa nyt sinne Googlelle vähän terveisiä, että olisi ihan kiva, kun niihin kommentteihin voisi, niin kuin, olisi se vastaan nappi siellä. Et mun mielestä, jos ei sitä ole, niin mun mielestä niillä kommenteilla ei ole niin kuin vitunka virkaa siinä kohtaa. Eli tämä mun mielestä tuli silloin, kun pakotettiin toi Google-plussa tuo homma tossa. Katsotaan toinen kirjelmä tässä. Joku on lähettänyt meille jonkun kirjeen. En mä tiedä, mitä tänne on lähetetty. Mutta mitähän kivaa täällä nyt sitten on? Aa! Onpas nopea toimitus. Täytyykin käydä Huutonetissä vittu ilmoittamassa. Kiitokset saatana siitä, että tuli tällaisia laitteita. Mä huusin Huutonetistä 8 € kappaleen tällaisia puhelimia. Me yritetään saada, kuulkaas ihmiset, tänne Pasiraatioon, niin onkohan meillä tuolla sähköä? Mahtaako täällä olla elämää enää missään? Lähteekö tää päälle? Tässä on tää nappula muuten rikki tässä puhelimessa. Ei kun toimii se. Mut mä en tarvi noita nappuloita, mä tarvin nää kuoret. Lähti päälle. Battery low. Joo, niin mulle sanottiin, että ei ole suomenkielistä valikkoa, mutta ei hätää tän näköinen. Me saadaan studiopuhelin tohon nyt. Noin. Mulle tulee kyllä Kiinasta akkuja. Laitetaan tähän tää akku kiinni täältä. Voisin perkele ottaa melkein tällaisen puhelimen vittu itselleni käyttöön. Kun mulla on sellainen periaate, että mä puhun puhelimessa vaan. Mikä tää on? PLP2. Laitetaan tää tähän kiinni ja aletaan lataailemaan. PLP2, nyt mä tiedän minkä näköinen akku tähän kuuluu. Onks täällä kans akkua? On. Mulla piti olla, kuulkaas ihmiset, jossain. Mä voin sanoa, että mulla näitä vehkeitä on, mutta puuttuu vähän tavaraa. Kuoria puuttuu ja tälleen, että näitä mä nyt sitten haluaisin. Mikä tää muuten yleensä on? Tää on 6510. Noin, just tämähän se on aina. Nyt se ei nimittäin saa hävitä. Vittu, mä vituttaa. Kaikista näistä puuttuu. Mihin se muuten tippuu? Se tippui nyt johonkin. Mihin se tipahti? Voi saatanan saatana, mihin se tippui? Siis... Eihän tää nyt oo taas todellista. Siis... Jonnekin se nyt tipahti. Mihin se tipahti? Ei voi vittu tippua tälleen.
Mihinköhän helvettiin se nyt tippuu? Siis semmonen valkoinen... Se taitaa muuten puuttua peräti näistäkin. No tuvalla se on talles vielä. Tää tällainen muovilipukka. Jonnekin se nyt tippu siitä. Yhtään en tiedä mihin se muljahti, mutta täytyy se nyt jostain sitten yrittää etsiä. Laitetaan tää lataantumaan tää puhelin, että saadaan se. Mä oon kohtalaisen siisti puhelin, saatana. Joo, kiitos paketista ja tälleen.